Pitävoitelu on ihan yksinkertaista. Siihen ei tarvitse kuin pari purkkia, korkki, jolla pitovoitelu levitetään suksen pohjaan, mutta toki sitä ennen vielä karhennetaan se pitoalue. Ensin kuitenkin puhdistan tämän suksen, otetaan pitoalueelle oma puhdistusvoide, suihkutetaan sitä tänne pitoalueelle, pyyhitään kuituliinalla. Sen jälkeen otetaan luistoalue puhtaaksi. Ja jaas kuituliinalla. No näin suksen pohjat ovat puhtaat. Ja nyt voidaankin alkaa levittämään voiteita. Kun suksi on puhdistettu, kannattaa varmistaa, että tämä pitoalue on hyvin karhennettu, jotta se voide pysyy hyvin siellä suksen pohjassa. Ja pitoaluehan määritellään sen hiihtäjän painon ja suksen ominaisuuksien mukaan, ja se sijaitsee tässä suksen keskikohdalla. Nyt kun suksi on karhennettu, otetaan pohjavoide. Levitetään sitä kauttaaltaan, jotta sitten se itse voide pysyy, päävoide pysyy siellä suksen pohjassa hyvin. Tämä pohjavoide on vähän tahmeaa ja sitä vaikea levittää, mutta ronskisti vaan painaa sinne suksen pohjaan ja kyllä se sieltä lämpenee ja levittyy hiljalleen. Sitten ei tarvitse hirveän paljon laittaa sinne suksen pohjaan. Sitten otetaan korkki, jolla sitten levitetään voide tasaisesti. Voit vielä lopuksi ottaa täältä tämän urankin puhtaaksi, että sinne ei kaikki pitovoiteet sitten kasaudu. Kun pohjavoide on levitetty, sitten vaihdetaan tietylle kelialueelle toivottu voide. Sitä levitetään ja korkilla tasoitetaan. Ja muutama kerran, vaikea sanoa, että kuinka monta kertaa, mutta muutama varmaan on aika hyvä alkusääntö, ja sitä voi sitten lisätä siellä lenkin aikana, sitä samaa voidetta. Nyt kun voide on levitetty, ei muuta kuin ladulle hiihtämään, ja näitä on eri värisiä, niin helppo tunnistaa, mikä on tietylle kelialueelle sopiva voide, ja listerivoitelu onkin sitten taas ihan toinen juttu.